Hyvää viikonlopun alkua ja viikonlopun alkua. Siellä on mersu ja vähän on tämmönen sattinen ilma. Mulla on muuten tässä legendaarinen kamera, tämä on pikkunen GoPro, eli Session. Minä kun tilasin nyt siihen. Sonnisen linssin, eikö sieltä vielä linssi tullut? No, ne on Kiinan linssejä. Ei voi odottaa ihmettä, mutta pitää tämä laittaa. Minä laitan nyt toistaiseksi tämän pienemmän GoProon. Tämän kakkoskameran sitten venneen sen kakkoskamerassa. Laitetaan siihen se ja katsotaan, että saadaan myös sitten kahdesta kulmasta. Oho, onpa tänne lehtiä. Syksy alkaa tulla. Venne se alkaa lehtiä kertyä ja kaikkea sontoa ja näin nikkästi. Mutta tästä se ihmiset taas työpäivä mulla alkaa. Tämä on tämmöstä työpäivän alakua meikäläisellä. Tässä laitetaan veneet tässä pikkuhiljaa lähtövalmis. Pensat sinne ja välineitä vähän ja käyn vaan hakemassa kahtelemassa lisseen välineitä tuolta ja viehet mitä ja varmaan ahventa käyvä katto tuossa ja tässä me jikkasta siitä olisi tarkoitus tehdä sitä pientä opetusvideota. On nyt ollut niin hirveet myräkät tuolla järvellä, niin ei ole oikein pystynyt järkevästi tekemään. Minkään näköistä niin sanotusti opetusvideo. Tuossa mulla on iso laakku nyt. Siellä on niinku laakku täynnä rasiata. Selähtömukka, perusvarustusta, liivit tietenkin, Ursutin paakkuliivit on mulla aina piellä ja perussetit, kamerat ja pelit ja pensselit. Mutta ei tässä mitään. Minä rupean varustautumaan työpäivään ja näin nikkästi ja katsotaan mitä on luvassa. Mutta tämä on testi tällä ensimmäisellä. Näillä on kuvaillut sitten yhden kaaven. Tällä kameralla on niitä kalastusvideoita tehnyt. Niin jatketaan tällä kameralla, kakkoskamera, katsotaan miten näkyy ja pelittää ja kuuluu. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.